fiksaan yritysten nettisivuja ja tällä kertaa mun onnenpyörästä tuli tämmönen sivu. Eli tää on tämmönen jonkinmoinen kokonaisvaltainen autohuoltopalvelu, joka tarjoaa detailingia, autokorjausta, autohuoltoa, jne. Ensimmäinen asia, mikä tästä ensinäkymästä tulee mieleen, on se, että tää on vähän kömpelösti aseteltu kaikki elementit, ja tässä ei yksinkertaisesti myöskään kerrota yrityksestä tarpeeksi. Tällä sivulla täällä alhaalla on ehkä niitä tekstejä, mitä me toivottaisiin tähän ylös enemmän, eli tossa on heti kerrotaan mitä yritys tekee, eli yli 15 vuoden kokemus autojen moottoripyörien korjaamisesta, joka herättää heti luottamusta asiakkaassa. Sitten näillä on myös hyvät Google-arvostelut, mutta tää kyseinen osio ollaan piilotettu tänne alas, ja ne arvostelut tulisi näkyä heti siinä ensinäkymässä luottamuksen maksimoimiseksi. Lähdetään korjaamaan näitä sivuja. Taustakuvaksi otettiin tämmönen punateemainen kuva sporttisesta autosta, johon laitetaan pieni gradientti, että saadaan tekstiä erotettua paremmin. Sitten Headerissa päädyin tämmöiseen läpinäkyvään ratkaisuun, jossa on ihan perussivut, logo ja sitten call to action -nappula vielä. Sitten perustekstit keskellä, eli yksi otsikko ja yksi kuvaava teksti, josta saa asiakas heti tietoon sen, mitä yritys tekee, missä tekee ja miten tekee. Sitten tekstien alle call to action -nappulat. Sitten luottamustekstien alle kertoo asiakkaalle, että miksi ostaa juuri kyseiseltä yritykseltä. Sitten tänne oikeaan alakulmaan kerrottiin vielä tämmönen oikea asiakasarvostelu, minkä asiakas on jättänyt kyseisestä yrityksestä, joka herättää sitä lisäluottamusta vielä. Eli tämmöiseen lopputulokseen tosiaan päästiin ja pidettiin samat päävärit, mitä aikaisemmalla sivulla oli. Kertoin vielä tiivistetysti, mitä yritys tekee, missä tekee ja miten tekee, sisältäen luottamusta ja call to action -nappuloita modernilla twistillä. Kiitos kun jaksoit katsoa tänne asti ja heittäkää ihmeessä yrityksiä kommentteihin, joiden nettisivut vaatii pikasta fiksaamista, niin meikäläinen pistää niitä mahdollisesti tulevissa jaksoissa kuntoon. Toivottavasti kukaan ei laskenut kuinka monta kertaa mä sanoin sanon luottamus tämän videon aikana ja ei varmaan sitten muuta. Nähdään seuraavan fiksauksen parissa. Boom!